Se on tästä saa laittaa tähän ohiin. Ei näin pitkää. Sitä tarkoitin. Sitä tarkoitin, että nyt en voi edes testata. Minä en ikinä voi pestaa sun tässä. Ei. Jos on kerran pestä. Toinen kertaa ei pestä. Okei, silloin. Tässä tulee nyt tästä mutista. Mitä tapahtuu? Oi, meillähän ei näin paahto. Hei. Ollaan näin. Tosin kyllä. Näin tosin kyllä. Oi, tästä vähän tätä. Aika istu siitä. On se vielä parempi. Kyllä käy toiseen suuntaan tosi hyvä. Kuvataan seinää. Meillä viimeksi vähän särisi nämä mikit, kun kuvattiin Annin kanssa. Koska se on parempi kuvata ilman. En tiedä. Tämä on katsoa, että se ei koske vaatteita. Mitä mä saa koskettua? Ei se saa, kun se rapisi. Kaikki liitokset nyt kuntoon ja silleen, että... Nuo ei kauheasti heiluisi tuolla. Jasso. Hello. Hei. Heippa. Heippa. Noniin, käy taas. Katsoppako sä Antti ottaa se kare? Totta kai, eihän mä muuten tiedä, että mikä päivä. Ei niin. Tietä siltikään. Siis sen verran tiedetään, että ihan käsittämätöntä, että kertoivat vasta tuossa päivänä yhtenä, että sinne festareihin on se pari viikkoa. Niin. Siis ei paljon yhtään aikaa. Niin. Siis tosiaankin. Siis voitko kuvitella? No en oikein voi. Puhuivat 3 viikosta, mutta ei taida olla sitäkään. No ei nyt enää oo. Niin. Ensi viikko on juhannusviikko ja... Onko nyt 14. päivä ja perjantai? On. Mutta onhan siihen siis 3 viikkoa. Onko? On. Miten minä mukaan katoin niin, että ei oo? On. 14. päivä perjantai. Tuolla perjantaina 1 viikko, 2 viikkoa. No 3 viikkoa, niin sitten ollaan jo oltu päivä siellä. Niin. Joo. 2 kokonaista viikkoa, että sitten sitä jo torstaina lähdetään. Niin. Kaisin. What? Aika lähellä. Aika tiukka. No niin, mutta hello. Tämä on Villapesu-ohjelma, neuleaiheinen videopodcast ja tänään kun me kuhataan on 14. päivä ja perjantai. Tuossa kameran ruudulla on minun silmässä tuommoinen roska, joka häiritsee hiukan. Perjantai-päivä ja Pihlan ja Kielon nimipäivä. Onnea! Ja jakson numero on 159. Otetaan roska minun silmästä. Joo, se oli noin helppo kuitenkin. Joo. Jakso 159. 159. Jos olemme laskeneet kaikki oikein. Niin. Jos jossain kohtaa on mennyt pieleen, niin sitten on eri. Joku muu numero. Ja minä tässä heti alkajaiseksi sotkin liinan ihan täysin pellavan liinani kahvilla, jossa on kermaa. Sehän on kaikista paras tapa sotkea. Kyllä se on semmoinen varmin tapa. Se on varmin. Se niin kuin näkyy tässä valkoisessa liinassa ja ehkä vielä pesun jälkeenkin jopa. Ja muutenkin tänä aamuna minusta kyllä täytyy myöntää, tuntua, että onko pakko herätä tähän päivään. Kyllä on perjantai. Perjantai on ja on vapaapäivän tarpeessa. Tässä pari iltaakin mennyt niin kuin tiukasti töissä, niin on niin kuin semmoinen olo, että oikeasti me ei jaksa. Joo. Eikö saa sitä joskus olla semmoinen? No saa. Se ei haittaa, vaikka välillä tuntuukin siltä, että jaksaa. Niin. Kyllähän sitä sitten taas jaksaa, kun vaan nousee ylös ja sanoo, että perskatti. Ei se auta. Voin sitä välillä sanoa, että ei jaksa, mutta silti sitä vaan jaksaa. Niin. Sitten, Pakko jaksaa. Niin. Ja sitten nyt kyllä lohduttaa tietoa, että huomenna sitten on mukava päivä tulossa ja ensinnäkin aamulla saa nukkua pitkään ja en mie koskaan oikeasti nukkua pitkään, mutta se on ihana ajatus. Niin, se riittää se, että saa nukkua pitkään ja voi herätä sitten samaan aikaan 7 muutenkin. Just näin siinä käy.
Mutta se on ihana ajatus ja ainakin herätä hitaasti. Niin. Ottaa kahvia ja neuloa tuossa omassa tuolissa tuossa takana. Minun nimi on Pirjo, sanottiinko me sitä? Ei meikä sanottu sinun nimeä tällä kertaa. Sanottiinko sinun nimeä? Ei sanottu minunkaan. Mikä sinun nimi? Minun nimi on Katri. Ai jaa, hauska tutustua. Me olemme siis siskokset täältä Oulun seudulta ja neulominen on meidän suurin hulluus ja harrastus. Ja neuleaiheisia jaksoja kuvataan. Viime jaksossa kyseltiin, että kiinnostaisiko teitä nähdä vanhoja neuleita tai käytetyimpiä neuleita tai meidän omia ohjeneuleita omista ohjeista. Niin aika monelta tuli viestiä sitten monessa erissä kanavassa, että kiinnostaisi kyllä. Ja nyt me ajateltiin, että kun tässä on taas pari viikkoa mennyt, kun on viimeksi kuvattu, mutta ei hirveästi meillä ole niin kuin tapahtunut täällä neulen rintamalla, niin otettiin sitten tähän kasoihin viereen vähän vanhoja neuleita ja niistä kerrotaan sitten vähän sen verran, kun keretään. Ja jatketaan toisena päivänä. Toisella kertaa. Kyllä, juuri näin. Oi. Oi. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Kuuluu. Jos ei tarkemmin pohdi näitä asioita, niin kuuluu ihan hyvää. Minäkin näillä näkymin saan huomenna aamulla nukkua pitkään, yhtä pitkään kuin haluan nukkua. Eli siihen 7. Eli vapaa viikonloppu on alkamassa. Tuntuuko kivalta? Kyllä se tuntuu kivalta. Viime viikonloppuna meillä oli rippijuhlat ja niin siihen valmisteluun meni vähän silleen niin kuin Voimavaroja. Niin. Oli vähän kiirettä ja hötäkkää. Ja sitten tällä viikollakin on vielä ollut kaiken maailman palavereet ja vähän sellaista työressiä. Mutta nyt on vapaa viikonloppu tulossa ja se kuulostaa hyvältä. Kyllä. Joo, kyllä se näin on ja vaikka niin kuin on kivaakin, tai kivaa, hirveän kivaa, kaikki juhlat ja kaikki tapahtumat ja semmoiset, niin kyllä sen niin kuin luissansa huomaa, että onpas tullut seisottua ja tehtyä ja touhuttua ja niin kuin ajateltua hirveästi semmoista vähän erilaista, niin se sitten kyllä nuoressa kropassa tuntee. Kyllä. Joo, minä tänä aamuna päivälin vaatekaappi, että mitä sitä panisi päälle, kun paleelikin, niin kun täällä sisällä ei ollut kuin 20,5 lämmintä. Ja kun täällä on ollut siis silloin, kun oli ne helteet, niin 26 ja jotakin, niin minusta tuntuu aivan kauheasti paleeleen. Joo. Mä löysin tämän mekon, minkä mä olen itse ummellut. Enkä ole yhtään kertaa tänä kesänä muistanut tätä käyttää. Niin. Olipa hyvä, että löysit. Niin, olin oikein niin onnellinen. Oi, tämä olikin nätti. Joo, meilläkin piti panna jo ilmalämpöpumppukin niin lämmittämisen puolelle, kun oli kylmä. Joo, hui. Lapsikin kiskoi sen lyhythiasen kylläkin neuleen päälle aamulla ja mietti, no eikö se nyt villapojassa lähde päiväkotiin. Sitten, no, jos se haluaa mennä neule päälle, niin se voi kyllä mennä. Ettei se ole ihan perinteinen villapaita, tuollainen lyhythiainen merinopaita. No ei. Joo, ei ole kyllä lämmin, että Ja sitten siihen päällehän sopii sopivasti tämä minun sopiva. Joo. Se on kyllä sopivasti hyvä just siihen. Niin on. Ärsyttää vain itseäni, että en ole saanut tähän näitä taskuja ommeltua. Ne on jopa neulottu. Tämähän sopivahan on villapesu sopiva meidän suunnittelema villatakkiresepti. Ja tämä silloin yhteistyössä tehtiin Ilon Aaran kanssa ja Tiukulan Tiinan kanssa. Ja minä tein tämän toisen version tästä Aaran
Hieno ja mieli. Hienosta ja mielestä värissä. Kehä, ei. Unikko. Mutta kukka se oli, se tulipunainen kukka. Tää on kyllä ihana väri. Ihana takki. Paitsi ne taskut pitäisi ommella. Mm-hmm. Aina ei jaksa ja sitten vaan harmittaa itseään. Otetaanpa kahvia. Ei kyllä, Huomaan muuten, että mulla ei olisi korvakoruja. Oh no, Minkälainen mitä? kultaseppä minäkin olen. Mitä ihmettä. Ai. Vissiin joku matalapaine. Eilen oli kyllä, oliko teillä vissiin ukkosta täällä? Joo, illalla. Joo. Pelattiin Uunoa siinä silloin 8 jälkeen. Niin välkkö vaan taivas sieltä niin täältä teillä päin. Mm. Ja lapset, meillä on yksi semmoinen, joka pelkää ihan hulluna ukkosta, niin toiset se mahtavia pilviä, me vaan, että hiljaa, ei puhuta nyt pilvistä, pelatkaa nyt vaan, ei ole pilviä missä. Joo, siis me olin putiikilla päivän ja iltaan asti melkein ja aivan mahdottoman mustia pilviä, siis otin kirkostakin kuvan, kun oli aivan niin kuin musta taivas ja koko ajan oli semmoista, kohta tulee muuten vettä. Ei muuten tullut koko päivänä, mutta kotimatkalla ajattelin, että nyt ihana auringonpaistetta, minä kyllä otan jäätelön ja menen tuonne korituoliin istumaan hetkeksi ja rentoutumaan, niin pääsin pihaan ja alkoi kauhean sisään. En ottanut jäätelöä enkä mennyt pihalle. Mutta kun ajoin Oulusta tänne Kiiminkiin päin, niin 2 sateenkaarta oli näin päällekkäin ja musta taivas. Joo, hienon näköinen. Oikein jännä. Mutta eihän siis täällä ole satanut oikeasti ei, toukokuussa ei satanut yhtään kertaa. Ei, eikä niin kuin ole kyllä meidätkin siis, niin kun tästä lähtee ajamaan, niin aina kun lähtee ajamaan, niin jossakin on niin kuin ihan märkä tie, mutta meillä tässä ei ole satanut. Ei siis. Lunta viimeksi. Lunta viimeksi. Teillä oli niitä rakkeita. Joo, meillä satoi rakkeita tässä. Oliko se nyt joku päivä tällä viikolla maanantai? Erikoisen paikallisia niin kuin tämmöisiä niin. ihmeilmoja. Joo, ja siihenkin herättiin just sillä aamulla. Yksi huusi ja toiset oli innoissa. Oliko se niin kuin ukkoskuuro sitten? Ei ollut, kun se oli vaan raekuuro. Mutta kun meilläkin on kattoikkuna, niin se kuuluu niin kuin aika selvästi sitten se ääni. Sillä toiset säntäisi ulos ja yksi haki kuulosuojaimia. Oi. Mutta aivan hirveän kovia, kun minäkin kävin kokeilemaan. Niin nehän on siis semmoisia jääpalloja, nämä rakkeet. Ja siis isoja oli teillä ne. Ui. Hyykaan kylmäksi meni tuo kahvi, kun panin niin paljon kerralla. Satoi niitä rakkeita tänne. Vissiin. Meillä oli keskiviikkona neuleilta Knit Boutique täällä Oulussa ja Rovaniemellä. Ja Rovaniemen neuletapaaminen oli järjestetty yhteistyössä tuon Annika Konttaniemen kanssa. Ja siellä oli Anni omine sulosop-lankoineen ja myös oli sitten vähän frillaa matkassa ja pinjodesignia. Ja sitten meillä oli täällä kaupalla Jonna, Nurja Jonna tuolta Aaralta, Ilosta, Turusta. Ilo on siis lankakauppa ja Aara on heidän värjäämä lankamerkki. Niin, siksi aina puhutaan tällä, että Ilosta Aarasta. Iloisesta Aarasta. Ja oli aivan ihana päivä. Oli aamusta asti kävijöitä ja porukkaa ja olijoita. Avaruusolioita. Kaikenlaisia olijoita siellä oli. Ja osan porukan kanssa tilattiin ruokaakin, kun tuli nälkä ja syötiin. Osa vaan kuolas ja kiukutteli eikä halunnut ruokaa tilata.
Se en ollut minä. Joo, niin se on kyllä mahtavaa. On kivoja tapahtumia ja kivoja ihmisiä. On, joo. Ja viime viikollahan meillä oli, tai teillä oli se kuulukoe. Käytiin kulkemassa siellä kylillä. Niin olikin. Siis meidän neuloparaati, se oli kyllä kivaa. Kaikin puolin onnistunut, paitsi että 2 tuntia liian aikaisin tuli kylmä. Oli ollut 3 viikkoa täyttä hellettä ja sitten se loppui just siihen, kun me päästiin torin rantaan. Joo, se oli kyllä melkoinen. Se oli niin kuin täydellinen lämpötilan muutos yhtäkkiä. 20 astetta tipahti lämpö. Joo. Ei nyt ehkä ihan, mutta ihan selvästi. Ihmiset lähti siis putiikilta ihan hihattomissa pajoissa ja kesämekoissa ja päästiin torin rantaan ja alkoi tuulemaan ja siis aivan niin kylmää, että hampaat palisi. Haluttanut syödä jäätöllä. Pakko oli syödä, kun oli lähdetty ostamaan. Oli aiottu, niinpä. Ja sitten sen verran meillä sitten niin kuin se suunnitelmiin tehtiin muutos, että ei lähdetty sitten Ainolan puistoon neulomaan, koska ei tarvittu. Mentiin suoraan Lapland-hotellille ja sekin oli hyvä vaihtoehto. Siellä sitten saatiin istua lämpimässä ja neuloa. Eikä tuullutkaan vissiin. Ei tullut. Ei pahastikaan. Mutta siitä me otetaan tapaa ja järjestetään niitä toistekin. Eli seuratkaa meidän sosiaalisen median kanavia. Ja myöskin sanon kaikille tässäkin, että käykää tilaamassa Boutique Frillan uutiskirje, niin koska minä olen nyt toinen niistä Boutique Frillan omistajista, niin me paljon sitten niin kuin villapesuohjelma ja Boutique Frilla tekee yhteistyötä ja me järjestetään tapahtumia, niin Boutique Frillan uutiskirjeet toimivat hiukan paremmin kuin villapesuohjelman, joita ei ole moneen vuoteen kirjoitettu. Totta. Mutta sieltä kautta saa niin kuin varmasti parhaiten kaikista tapahtumista tietoa, mihin me osallistutaan. Ja me myöskin siellä arvotaan kuukausittain aina jotain kivoja lankapaketteja. Nyt siellä on meidän Neule Prinsessan satumainen satsi, semmoinen kesäpaketti arvonnassa, kun tilaa uutiskirjeen. Eli sitä ei tarvitse joka kuukausi uudestaan tilata, vaan että jos on tilaaja, niin kaikkien tilaajien kesken arvotaan. Niin käykää ihmeessä sinne osallistumassa, niin sitten kun meillä on seuraava neuloparaati, niin tiedätte sitten hyvissä ajoin varata lentoliput ja hotellihuoneet täältä Oulusta. Juuri näin. Joo, no mitäs sä oot neulonut? No, minä olen neulonut vähän paitaa ja vähän sukkaa ja vähän villatakkia ja hyvin vähän mitään. Valmista ei ole mitään. Paitsi sitä suloteesta olen päätellyt langan päälle, mutta en ottanut sitä mukaan, koska oli kylmä. Koska et tarjennut ottaa Niin, koska halusin pukeutua villapaitaan myös itse tänä aamuna. Joo. Mutta näitä, tai no en mieti, että tätä olen neulonut ja sukkia olen neulonut ja eilen aloitin tuo villatakia. Niinpä. Semmosta. Sulla oli jotain valmista. Mulla oli nuo sukat. En ainakaan muista, että mä olisin niitä tässä näyttänyt. Mutta nämä on nyt kyllä, mulla ei ollut tullut blokkeritkaan tähän. Tullut. Nämä on siis nyt ihan käytöstä suoraan. Eli mä en ole edes näitä kastellut. Kun mä sain valmiiksi, niin mä vein ne jalkaan heti. Ja nämä on ollut mulla siitä asti jalassa. Kyllä ihanan pirtsakan vihreiset. Nämä on. Eli nämä on Puutarha Prinsessa ohje, minkä on Anni suunnitellut. Ja meillä on tuolla butiikilla, Boutique Frillan verkkokaupassa ja kaupalta tarvikepaketteja tähän sukkaan. Tässä sukassa on oikeasti ohjeessa pitempi varsi, niin kuin ihan oikea sukan varsi, mutta minulla oli tarve ja halu tämmöisille lyhyille
kesäsukille, jotka voi vain tuohon tennarinkin alle sujauttaa näin kesäisin. Ja mulla on vihreä tämmönen laukku, vyölaukku, niin nämä on sitten kivat, että ne vähän yhdistää sitten sitä laukkua, kun aina ei ole kuitenkaan vaatteissa vihreää. Niinpä. No, nämä on aivan ihanat ja me on kyllä niin kuin tosi tyytyväinen, että sain nämä tehtyä, vaikka niin kuin tämmöinen pitsin neulominen ei ole kyllä ihan minun lempparia, koska siinä täytyy koko ajan katsoa sitä työtä. Tai lähes koko ajan. Todella kauan. Mutta helppo pitsihän näissä on. On. Joo, helppo pitsi. Ja siis moni varmasti oppii heti ulkoa, mutta minä olen vähän huono oppimaan ulkoa. Huono oppia. Mulla on täällä kesken. Se, että minä en jaksa sitten koko ajan katsoa, missä minä nyt olen menossa. Pitääkö tässä nyt tehdä se kavennus? Niin, kyllä minäkin tuon sovelluksen kanssa on sitä koko ajan seurannut tätä pitsiä, vaikka onkin helppo. Niinpä. Mulla on vähän pitemmät varret, mutta ei mullakaan ole ohjeenmukaiset pittuet näissä, koska minä en tarvitse pitkiä sukkia. Niin, sä et halua. En halua. Näkyy. Tämä näyttämä pitsi täältä vaikka miten tekisi. Ei se siinä nyt ehkä näy, koska se on niin tumma väri. Mutta kyllä se sitten näkyy, kun sen pannee jalkaan. Niin. Mutta en nyt laita kyllä jalkaan. Sulla oli se sirpan. Joo, mulla on tässä rouva silmusolmun villasukkis värissä keisarinna tämä lanka. Se on hieno. On. Ja aika nopeasti nämäkin on kuitenkin edistynyt tässä kaiken muun ohella. Niinpä. Apua. Älkää viitsikö jäädä sinnekin. Hei, tässä kohtaa sanottakoon, että olisi pitänyt muistaa sanoa tuossa alussa jo. Mutta me ollaan nyt laitettu, kun YouTube mahdollistaa tämän tekoälyllä tekstittämisen. Eli teksti tulee täysin automaattisesti. Me en ala näitä tunninjaksoja katsomaan, että menneekö oikein, vaan tekoäly kirjoittaa sen tekstin tähän ja se voi olla vähän mitä sattuu ja se myös kääntää sen englanniksi ja eri kielille. Niin jos ihmettelette, että jos teillä näkyy siinä teksti, niin sen saa asetuksista pois. Tai asetuksista päälle, jos tuntuu, että ei kuule vaikka, niin sitä se voi ottaa. Mutta se on vähän semmoinen suuntaa antava ja varsinkin kun me sölpötetään kaksi päällekkäin, niin eihän sitä kukaan pysty ymmärtämään ja kirjoittamaan. Niin, ja kuinka paljon se älyää sitten tekoälykää tätä neulassa nostoa? Niin, en tiedä yhtään. Enkä ole oikeasti, niin kuin minä olen sanonut, niin ennen minä aina katoin nämä meidän jaksot itse ja kirjoitin sinne niitä, että mikä neuletta näytetään, niitä nimiä, mutta nykyään mulla ei ole aikaa, että minä valitsen ihan itsekkäästi niin, että me kuvataan ja sitten minä sen editoin ne alut ja loput ja kuvat sinne ja musiikit ja sitten ne pannaan tuonne alle tekstinä ne neuleet, mistä puhutaan ja muut, että minä käytän mieluummin sen tunnin, kun minä katsoisin meidän naamoja, niin että minä neulon. Katot jonkun muun naamoja. Joo, katon jonkun muun naamoja ja muiden juttuja, että me on kuullut nämä jutut jo tässä. Niinpä. Joo. Mutta että kun sitä kuitenkin aina välillä toivotaan niitä tekstityksiä, niin kokeillaan nyt, että onko niistä enemmän haittaa kuin hyötyä. Joo. Siihen muuten varmaan sitten toinen asia YouTubeen liittyen, niin joku oli johonkin kommentoinut, että tuli tosi paljon mainoksia. Niin se on käsittääkseni se YouTuben ominaisuus, että meillä ei ole siellä itsellä tulossa mitään mainostuloja, eikä mitään mainoksia ole, ne on otettu niin kuin pois. Mutta YouTubehan yrittää saada ihmiset maksamaan sen 10 € kuussa niistä, että niille ei näy mainoksia. Niin välillä niitä tulee, kun katsoo muidenkin jaksoja, niin tuntuu, että tulee niin kuin enemmän mainosta kuin sitä ohjelmaa. Niinpä. Että se on tosiaankin sitten niin kuin YouTuben Niin on. ominaisuus, että jos haluaa ne pois, niin maksaa sitten sen 10 kuussa, niin sitten ei tule mainoksia. Joo, se on siis meillähän ei ennen tullut, koska me on asetuksista laittanut, että en halua, että mainoksia, meillähän olisi mahdollisuus laittaa se niin, että me halutaan ja silloin me saataisiin siitä jotain maksua. Mutta
nykyään se ei enää auta, että ne tunkee joka paikkaan niitä mainoksia, että olemme pahoillamme ja itsekin ärsyynnymme niistä, mutta ei niille mitään voi. Mutta kun maksaa sitten. Se oli tämmöinen välihuomio. Välipala. Tietoisku, näin. Olkaa hyvä. Miten se meni? Sitten tuossa lepahti se liekki. Silloin ennen vaan tuli niitä tietoiskuja telkkarissa. Ai jaa. No niin, nyt se oli se isku sitten. Se oli sellainen isku. Joo. Kyllä. Oliko meillä muuta neulottu? Minä olen neulonut tätä paitaa. Oikeastaan Tea oli tehnyt tämmöisen melkein saman värisen paidan, raitapaidan jostain niistä teidän kesälangoista. Ja siitä mulla tuli mieleen, että mulla taitaa olla keskeeräisenä tämmöinen paita. Ja kävin sieltä kaivelemassa ja sitten nyt minä olen vähän arponut, että onko tämä kuitenkin vähän niin kuin maksamakkara vai vatsamakkara vai raita. Onko tämä hyvä vai huono, mutta tätä minä nyt olen sitten neulonut silloin, kun on ollut rahtineulonnan paikka. Ja just sanoin tuossa, että viime kesänä tai toissa kesänä olen aloittanut, mutta Ravelry kertoi, että vuonna 2021 olen tämän aloittanut, että se oli sitten vähän aikaisemmin. Oho. Silloin festareilta on ostanut nuo langat. Tämä Ulrike by Ankin, tällainen missä on villaa ja puuvillaa ja nailonia ja silkkiä. Oho. Näyttää kyllä todella ihanalta. Niin. Tuntuu. Ja Dingledel on tuo ohje. No, seksi ei yhtään niitä dingledellejä valmiiksi? En saanut, tämä on minun ainoa aloitukseni. Okei, mulla on melkein saman värinen se minun dingledellini, mutta mulla on siinä niin iso se pääntie, että mulla ei oikein ole mahdollista käyttää sitä. Se on napapaita niin kuin väärässä suhteessa. Napapaita väärästä päästä, napa näkyy päätieltä. Eikö? Näkyy sitten vähän muutakin, mutta napaakin näkyy. Joo. Pystyykö sitä virkkaamaan tiukemmin? Ehkä. Joo, no se on vähän jäänyt sitten. Olen meistä jonkun verran käyttänyt mekon päällä. Se on siis siitä ohuesta Tynnlineestä. Niin se on muutenkin vähän semmoinen lurppa, täytyy sanoa. Pitäisi tehdä kyllä se. Et siis ottanut tuohon suosikkineuleen? En ottanut. Se ei ole päässyt siihen kategoriaan. Okei. Mutta näköjään tätäkään ei voi tehdä tälleen, että porisee, kun koko heti menee vähän. Mulla on täällä käsilaukkusukkana ollut nämä bling bling sukat. Näitä minä neuloin siellä neuleparaatissa. Tänä aamunakin hammaslääkärissä jäi näköjään kierroskin kesken. Voi kun se on kaunis. Tähän tällaista bling bling. Minä en muistanut taaskaan, minun on pitänyt ostaa kans tuo lanka, mutta... Tätä saa sieltä Boutique Frillasta. Niin. Joo, se on kyllä hyvä kauppa, kun se Elina soittaa. Takkikin pois, kun tässä tulee vahikki. Tuskahiki, kyllä vai muuten vaan hikikin. Tuskahiki ja kaikki. Oh no. Niin kuin minä tähänkin kaajoin sitä minun kahvia tai sinun. Se oli vissiin vähän niin kuin minun vikasta. Se on minun kahvi. Niin on. Kaikki kiusaa tänään. Huono päivä. Mihin me jäätiin? Nukkua? En minä muista. Tuota pitää muistaa sitä Klarna-juttua katsoa. No niin. Katsokko, tämä ei mene niin tästä mihinkään. Ai saatana. Kertokaa meille, jos meidän verkkokauppa ei toimi. Siellä on myynnissä niitä villapesukasseja. Näitä. Katso tyhjänäkin. Tyhjänä oleva. Tyhjänä. Sehän näyttää suorastaan litteältä. No niin. Mutta sinne on mahtunut kaikki nämä sinun projektipuskat Kyllä. ja neuleet ja kaikki. Tänne olisi mahtunut vielä vaikka mitään, kun tuli niin vähillä. Se on kyllä oikea festarikassi. On se. Tuo ei toiminut
huonostikaan nyt tuo kauppa. 500 internetvirhettä. Tää ihmettää. Ja miekin teen taas virheitä. 500 virhettä. 500. Minä haluatko se näyttää, mikä sulla siinä nyt on menossa vai? Poraatko siis? Mistä mie virheilen niinkään? Niin. Mitä mie? Virheellinen homma sulla on menossa. Mulla on menossa tässä tietenkin juuri sopivasti keskellä puikkoa, mutta minä sain kuningasajatuksen yhtäkkiä, kun alkoi haluttamaan sellaista keveää, ihanaa villatakkia. Ja sitten muistin tämän meidän vanhan villapesutakin. Me tehtiin se silloin aikoinaan, minä lienee vuonna. No 4 vuotta sitten se oli julkaistu se ohje. Mikä vuosi sitten Niin, on? 4 vuotta sitten vuonna 2020 tehtiin Rintalan tilan kanssa yhteistyössä tämmöinen villapesutakkiohje, joka suorastaan mulla on täällä. Sehän tehtiin tämmöistä paksusta iivari, eikö ollutkin iivari? Taisi olla. Villalangasta. Ja siinä on tämmöinen vähän niin kuin vohvelikipintakuvio. Ai neule. Pintaneule. Ja minä olen pitänyt tätä ihan valtavan paljon. Mullahan sattuu tässä tämmöinen erä, että tämä toinen hiha on paljon paksumpi. Kokeilepa näin. No näkeekin. Niin. Joo. Siinä sattuu joku erä tässä langassa, että tämä toinen hiha on ihan hullun paljon paksumpi. Sen näkee niin kuin tässä muodossakin. Se bum. Ja värissäkin. Niinpä. Ihan kaikessa. Mutta ei ole häirinnyt yhtään. Olen käyttänyt sitä jatkuvasti. Ja senhän näkeekin, että tätä ei ole huolettu nyt, niin tämä on ihan tämmöinen nyppyläjä. Mutta koska tämä on ollut ihana malli, niin sitten ajattelin, että hitsi viekö, että miltähän se näyttäisi, jos tekisi sen pelkästään silkkimohairista. Eli tämä on nytten Isakerin silkkimohairi, johon minä olen nyt aivan älyttömän ihastunut, kun minä tein tästä sen pienen vaaleanpunaisen frillahuivin ja minä olen pitänyt sitä jatkuvasti kaulassa. Ja se ei kutita yhtään, koska silkkimohairihan on ihanaa, mutta joskus kutittaa minuakin, täytyy myöntää, kun tulee lämmin tai jotain, mutta se ei ole kutittanut. Ja sitten minä tein siitä toisenkin huivin, viimeksi vissiin näytin sitä sinistä. Ja nyt sitten ajattelin, että hitsi vieköön, miepä teen tästä. Ja tämä on se väri 0. Eli tämä on semmoinen... Ei mikään väri. Ei mikään väri, joka sopii kaikkien värejen kanssa. Eli jos teillä on joku kirjava lanka vaikka ja haluatte siihen vähän semmoisen pienen pörhön vaan, mutta että se ikään kuin häipyy sinne sitten se muu väri, niin tämä väri 0 on siihen varsin oivallinen. Ja siis tästä tulee niin ihana kerta kaikkiaan. Joo, mulla oli vähän sama ajatus, että minä haluan sellaisen villatakin. Ja sitten kun minä näin tuon Pirjon aloituksen, niin sitten minä ajattelin, että no tuossahan se oli se ratkaisu siihen minunkin villatakki-asiaan. Ja minä ajattelin, että minä haluan mustan. Ja minä ajattelin, että minä ostan Jonnalta mustaa silkkimohairia. Mutta Jonnalla ei ollut mustaa silkkimohairia tarpeeksi mukana. Niin sitten Pirjo sanoi, että no jospas laittaisit tuota sinistä siihen kaveriksi ja laitoinpas sitä siihen, niin tulipas hieno. Aivan ihana. Siis ei uskoiskaan edes, että... Niin, ei. Siis uskoin, että ihana, mutta en uskonut, että näin ihana. Siinä on just virhe tuossa kohtaa. No niin onkin. Tämä on semmoinen... Katsoko sitä kohtaa? Tämä on sellainen pintaneule, että se herkästi kyllä. Mutta sitten eihän se niin kuin näin näy. Mutta sitten kun alkaa näin katsomaan, niin... Mutta musta ja sininen. Aivan ihana yhdistelmä. Aivan ihana yhdistelmä. Eli tässä on Sysi ja Aava. Eli sulla on 3 ja 3 ja niin kuin jos monella saattaa vaikka olla kotona 3 ja 3 jotain GS-tä kun yhdistää, niin... Niinpä. Tai sitten tämä Isakerin silkkimohairi on kuitenkin suht edullista. Niin, ja senkinhän olisi voinut ottaa niin kuin toiseksi vaikka. Niin oiskin.
Mutta joo, tästä tulee kyllä jo just semmoinen, että kun tämä on niin kevyyttä, että sen voi vaikka näin taskuun laittaa, kun lähtee jonnekin ja on kylmä. Eikö ei ole kylmä ja sitten kun illalla tulee kylmä, niin vetää se sieltä taskusta sen villatakin ja pistää päälle. On taskut. Niin, jos on ihmisellä taskut. Joo, tästä tulee kyllä ihan. Minä olin ihan tosi ihastunut tähän ajatukseen. Että hyvin keksitty. Ja ihan loistavaa, että joku oli tehnyt jo ohjeenkin, niin ei tarvinnut alkaa sitä keksimään. Sanooppa muuta. Ja tämähän on niin kuin reilu koko siinä ohjeessa, että itse otin nyt ihan niin kuin pienimmän koon, koska minä haluan just tämmöisten pekkojen päälle niin, että se ei ole semmoinen kauhean iso se takki, vaan että se on niin kuin semmoinen aika sopiva. Niin, katsokaa sitä kokoa sen mukaan. Ja minä nyt sitten otin myöskin meidän omasta ohjeesta villapesuun sopiva reseptistä sen tyylin, että minä olen kerännyt koko ajan silmukoita tästä nappilistasta. Turkkilaisella aloituksella aloituskin. Joo, niin miekin tein. eli niin kuin vanha ohje, ei olla muutettu sitä ohjetta, mutta ollaan tehty sitten niin kuin toisesta villatakista tämä tapa aloittaa ja tapa poimia nämä pääntien ja ei pääntien, vaan tämä nappilistan silmukat ja joo, osittain pääntienkin, koska tässähän tulee oikeassa takissa ohjeessa tulee vielä päät, siinä on siis ihan tämmöinen pyöreä pääntie. Niin, onko se joku aikoordi siinä reunassa? Ei ole kuin resoodi. Niin, mutta tässä siinä nappilista siinä tehdään aikoordi siinä ohjeessa. Siitä poimitaan. Niin onkin, joo, totta. Siis tämmönen ihan tämmönen pyöreä pääntie. Niin mie tein nyt tätä sitten vielä niin, että mie tein siitä niinku tämmöisen syvemmän veen tästä pääntiestä. Eli en lisännyt heti täällä. Joo, siis mä suunnittelin tämän tosi tarkkaan. Tai sitten en lukenut ohjetta, mutta mulla tulee se nyt siis tänne alas asti ja sitten täältä vasta. Joo, näin on. Aina joskus voi tehdä uusia suunnitelmia. Uudistaa näitä vanhoja ohjeita. Niin, joo, ja ehkä jos jaksetaan ja keretään, niin voidaan kirjoittaakin sitä vähän päivittäin. Tai siis tehdä semmoinen Mohair Edition siitä. Niin voidaankin. Ja ajateltiin myöskin tuonne Frillaan, että voidaan sitten tehdä tarvikepaketteja tästä ohjeesta, koska ne on hyvin kysyttyjä tarvikepaketit, missä on siis sitten langat ja ohje. Niin. Silleen. Mutta sitten monella varmaan löytyy ohjekin, koska tuotahan neulottiin aika paljon silloin aikoinaan. Ja sitten saattaa löytyä langatkin, niin lähtekääpäs meidän kanssa yhdessä tätä tekemään. Niin. Tää on kiva. Siinä ei ole nurjaa. Tässä ei ole yhtään nurjaa. Siinä mielessä ihana villatakki. Villatakiksi. Ei tarvitse teekata, mutta ei ole nurjaa. Niinpä. Tämä on todella helppo, mutta tässä on myös todella helppo tehdä virheitä. Joo, varsinkin tuossa mustassa. Niin varmasti joo. Että kyllä minäkin olen aika monta kertaa purkanut. Nyt kun tämän osaa hyvin, niin pystyy purkaamaan vaan tälleen vähän matkaa alaspäin tästä ja sitten neuloo niin kuin uusiksi, niin menee oikein. Mutta tässä helposti kyllä pitää koko ajan katsoa, että mitä minun oikeasti nyt pitää tehdä. Ja sitten kun jos vaikka niin kun katoin telkkaria ja vaan neuloin, niin se rytmi helposti muuttuu ja silloin se on pilalla. Puikat pois ja takkaa. Ai miten se meni? Niin just silleen. Tai siis, että virheitä tulee ja virheet näkyy. Virheitä tulee ja virheitä menee. Mutta eihän se ole niin vakavaa. Ei ole vakavaa. Ja teillä on siellä kaupalla myytävänä sitten niitä isakereen Oi, miksi siellä nyt puuttuu Mohair. noita kuvia? Joo, näitä Isakerin mohairia on ja juuri päivitettiin saldoja sinne, että niitä löytyy. Se on 11 € tämä
kerää. Ja tämä minun väri oli tosiaan 0. Tää on tämmönen kahvia. Tässä on kahvia. Kahvilla höystetty 0. Oi ei. Tuoksuupa hyvälle. Tämä on vähän minusta tämmönen helmen värinen. Niin on, se on hieno väri. Kirjoitinkin juuri tänne hieno. Hieno väri. Ja saa noita aaranlankoja sitten sieltä Ilon verkkokaupasta. Kyllä. Teillä oli jotain siellä putiikilla, mutta ei ollut silkkimaa. Ei ole. Meillä on nyt putiikilla aaran sukkalankoja 3 vahvuudessa, eli merinosukkaa vahvistettua, merinovillaa, fingering sport ja DK vahvuisena. Ja siellä on myöskin frillaväriä, koska Jonna oli värjännyt tämmöisen ihanan frillavärin meille. Se on kyllä kaunis väri. Tässä on vaaleanpunaista, vaaleansinistä, keltaista, vihreää ja vähän tämmöisiä rusehtavan sävyjä. Se on semmoinen meidän yhdistämä väri. Niin on. Tämä on meidän kuvasta inspiroiduttu. Minä laitoin Jonnalle semmoisen kuvan, mikä minusta on ihana kuvamuisto silloin varhaisimmilta festarivuosiltamme, kun me siellä ollaan heiluttu ja innoissaan oltu. Niin tämä on siitä saanut inspiraationsa. Tässä ehkä on vähän enemmän keltaista ja vihreää kuin siinä kuvassa, mutta näitä oli vielä sitten niin kuin vähän 2. Että toinen oli semmoinen vaaleampi ja tämä, minkä minä valitsin, oli keltaisempi. Mulla ei ole vyötettä siinä enää paikalla, mutta minä ostin siis tuon sportvahvuisen. Okei. Oliko sulla muuta neulommisjuttua? Ei ollut. No sulla oli ne ostokset. Minä sitten tuon lisäksi ostin näitä uusia Aara sydän vuonue lankoja tässä Vilhelmi pohjassa, mikä on siis tätä ohuempaa. Tässä on 70% suomalaista lampaanvillaa ja 30% tenseliä. Ja siitä tenselistä tulee tähän tuo mieletön kiilto. Ja myöskin vaan 2 näitä, että mä ajattelin sen jonkunlaisen kesäteepaidan näistä tekaista. Tekaista. Ajattelit tekaista jonkun. Hyvä ajatus. Eikö tuo olekin ihana? Ja Vilhelmi on se ohu. Onko se Pentti sitten se paksu? Pentti on sitten se paksumpi. Paksu Pentti. Ja näissä on tämmöiset uudet ihanat nämä vyötteet. Tämä on väri tarina ja tämä on väri ruusu. Ruusuinen tarina tulee siitä sitten. Kyllä. Sehän on niin kuin elämäkin. Se on juuri niin. Välillä vähän piikeä ja välillä ruusua. Värillä pelkkää ruusua. No niin, sitten mennään niihin vanhoihin asioihin. Vanhoihin rakkausneuleisiin. Tai siis niin. Joo. Otetaanko paitapuoli ensin? Otetaan paitapuoli. Jos keretään ottaa toista puolta laisinkaan. No, minä en oikeastaan ottanut tähän muita vanhoja, mitä me on tosi paljon käyttänyt, kun tuo äsken näytetty villapesutakki. Ja minä tein silloin toisenkin tämmöisestä Pirtin kehräämön villalangasta, mutta panin siihen tämmöiset keltaiset nämä korostevärit. Joustimet. Ja mulla on jäänyt tähän laittamatta napit. Mä en ole koskaan laittanut nappeja tähän. Ja tämä on sitten taas mulle semmonen tosi iso. Se on niin kuin tosi leveä. Mutta tämäkin on ollut just semmonen ihana vetaasta niin kuin kaikkien vaatteiden päälle. Suurin piirtein menee takiinkin päälle, kun se on niin leveä ja iso. Niin ja tämmöistä kunnon villaa, niin ai, että se on ihana, se on ihan tälleen huopunutkin. Sitä olen käyttänyt tuon toisen lisäksi. Kyllä huomasi aamulla, kun seisoi siinä kaapieessa, että mietti, että mitkä noista on semmoisia, mitkä on suosikkeja, niin olisi oikeastaan aika paljon oli kuitenkin semmoisia, mitä on paljon pitänyt. Että tosi vaikea oli valita sieltä vaan, että ei ottanut ihan koko kaappia mukaan, kun se ei olisi mahtunut auton kyytiin.
Tämä on ehkä varmaan semmonen toisiksi eniten pietty paita mulla. Tämä sveikki. Kesäsveikki. Elikkä lyhyt ihainen ja sitten en ole ihan koko matkaa jaksanut tehdä kuvia tuonne helmaan, niin sekin on loppunut. Ja tämä on niin yksivärisenä siinä ohjeessahan tuo kaaroke on kirjoneuletta tai eri väristä, mutta kun minä en osannut päättää, että minkä eri värin olisin laittanut, niin en laittanut sitten mitään. Se oli kyllä hyvä valinta. Tämä minä olen tehnyt siis vuonna 2018. Eli tämä on nyt niin kuin 6 vuotta vanha paita. Pesty ja pidetty ja tässä ei kyllä näy mitään tässä langassa. Joo, se on kyllä pysynyt hyvänä. Tämä on Louhittaren Loolan Kuutar tämä pohja lanka. Miehän tein siitä sen vaaleanpunaisen ja on nyt tänä kesänä kyllä sitä tosi paljon pitänyt tuosta langasta. En samaa mallia, mutta se on todella ihanan tuntunen päällä. Siinä oli pampua, eikö ollutkin? Niin siinä taisi olla, joo. Merino pampu. Anteeksi. No minun minä mietin oikein, että mikä on semmoinen, minkä minä aina veän päälle, jos pitää äkkiä jotakin vettää päälle, niin minä veän tämän. Laittaa vaatteet päälle niinkin. Tämä on siis villapesu tee. Me tehtiin silloin se resepti siitä lentävän lapasen donekaalista ja sitten sen jälkeen minä tein itselle tästä vuonasta, jalovillan vuonasta. Tämän saman, mutta tein tämmöisenä pitempi hihasena. Tämä on valtavan leveä. Aivan ihana. Siis tämä on se, minkä minä niinku aamulla ja illalla ja aina veän päälle, kun me on täällä kotona. Tämä menee mekoon päälle tai vaikka toisen villapaijan päälle tai minkä vaan päälle tai yöpaijan päälle. Joskus aamutakin päällekin paan, kun aamulla palelee. Niin kun tässä on iso pääntie, niin se on helppo vetäistä näin, vaikka on pampulat päässä. Ja sitten tämä on siis niin ihanaa tämä vuona. Tässä näkyy nyt vähän nyppyjä, kun tätä on todellakin niin paljon käytetty, mutta ei silleen niin kuin rumalla tavalla, että tähän tulee tämmöinen pieni nyppy ja pitäisi tietenkin huoltaa, mutta en ole huoltanut, olen vaan pitänyt ja rakastanut ja koko ajan mietin, että pitäisi tehdä toinen tämmöinen. Tämä on sitä samaa lankaa, tämä, mikä tämän nimi on? Lämmin hellä pehmoinen. Niin. Eli meidän ohje ja Jalovillan vuonna on lanka, niin tämä on mulla just se, minkä kiskasen päälle, kaikkien päälle. Silloin kun on kylmä. Mulla on se tuolla kaupalla, mutta se on kanssa. Eli tämä on tämmönen pitsineula ja tämä tosiaan tämä vuonna on mulle semmoinen ensimmäinen rakkaus villalankaan. Ja että olen uskaltanut tehdä ja pystynyt pitämään. Ja sitten sen jälkeen se on avannut ehkä vähän uutta maailmaa, että uskaltaa muutakin. Tämä on tosi pehmeä. Ei pistele. Ja tästähän meillä on Boutique Frillassa on siis vuonaa myynnissä ja meillä on tarvikepaketteja tuosta meidän villapesu lämmin helläpehmoinen villatakista. Ohje löytyy meidän verkkokaupasta, Ravelrystä ja sitten tarvikepaketti ohjeena, eli kun ostaa langat Frillasta, niin voi sitten ostaa edullisemmalla hinnalla sen ohjeen. Se on ihana. Ja tämmöisen minä nyt niin koko ajan mietin, että pitäisi tehdä se keltapinkkiraitainen. Ai. Olisi ihana. No oispa. Mutta kun en ole kerennyt tehdä. Se on se suurin este näissä kaikissa haaveissa. Tämä on ehkä kans sitten tämä ohjeena, tämä Rai. Mulla on päälläkin, tämäkin on Rai ohjeella tehty tämä paita. Ja tämä on se ensimmäinen Rai, minkä minä olen tehnyt. Mä olen testineulonnut sen ohjeen silloin. Aikanaan 2018 näyttää olevan
Ravelryn mukaan tämäkin valmistumisvuosi. Tämä on Rouva Silmusolmun merinosukkista ja mulla on tässä niin joka toisessa raidassa tuommoinen kimale lanka ja joka toisessa ei, mutta näyttää, että kimalteet on tästä vähän niin kuin vuosien saatossa vähentyneet. Siellä täällä vähän blingahtaa, mutta ei enää niin kuin paljon näy, että pesukone on vissiin halunnut ne itsellensä, mutta muutenhan tässä ei kyllä paljon näy. Tuntuu tältä kainalon kohdalta, että on vähän ohuempi täältä tämä neulos, mutta edelleen hyvin käyttökelpoinen paita. Ja tämäkin monesti kyllä päälle tuleekin. Niinpä. Vähän tätäkin voisi huoltaa. Huoltaa voisi. Mulla on nyt... Onpa tämä nyt mahtavaa. Tervetuloa Haukutuskanavalle. Antakkeen anteeksi, mutta ei tällä voi mitään. Tämä meidän ikuinen ainatakki, jossa on tuolla reikä. Kato. Aina sama reikä. Täällä näkyy reikä. Oh, no. Ding. Siinä on joku tehnyt tuommoisen vissiin lisäyksen vai mitä siinä on tapahtunut. Niin, että siellä ei oikeasti ole joku purkautumassa. Ei. Se on varmaan se ilmastointireikä. Tämä on siis siitä Kedifran Laurasta. Tässä on ihana väri, kun tuossa vihreässä vähän niin kuin loiskahtaa. Loiskahtaa. Tuommoinen keltainen. Keltaiselle loiskahtava vihreä. Tämä on ihan hulluna lyhentynyt ja tämä vaan lyhenee koko ajan. Joo, mulla Katsokaa, on vähän tämä lyhentynyt, kohta vähän kuin liian 10 pieni. senttiä. Ja voin panna sen tuolle meidän tulevalle ekaluokkalaiselle päälle. Tämä on ihana. Siis tämä tuntuu pumpulilta ja pehmeältä. Ja tämä on myös semmoinen, että tämä on ihana panna päälle. Me pidän tätä tosi paljon töissä. Ja silloin kun oli vielä niin kuin kevyt untuva takkikelit, niin kuin tämä on, vaikka tämä on niin kuin pörheä, mutta tämä menee vaikka minkä pienen takia alle, kun tämä on niin semmoista olematonta. Ja samoin myöskin kassiin heittää, että tuleekohan tänään kylmä, niin no miepä varalta heitän tuon tuonne kassiin. Tämä on siis Leeni Hoimelan aina villatakki ohjeella tehty ja sainkin Jonnalta vinkin, että tästä lauralangasta ja yleensäkin tämmöisistä alpakkapörrölangoista kun tekee, niin 10 senttiä kannattaisi tehdä niin kuin pituutta hihoihin ja helmaan enemmän, Ylimääräistä. että se kutistuu. Mutta kuten huomaatte, niin tähän ei ole tehty. Sitten tämä on vielä semmoinen, että kun tämän pukee, niin se monesti pukee vähän näin. Niin sehän on tuolta selästä niin kuin aivan tuolla rintsikoisten yläreunassa menee. Että pitää muistaa hulluna täältä nykiä tätä, että ei pue sitä sillä tavalla ihan hassusti. Mutta huomaan, että se on monesti mulla niin päällä. Ja toinen suosikki, mikä on uusi, mutta heti täyteen käyttöön päässyt samasta langasta, on tämä samalla ohjeellakin tehty, mutta paidaksi. Niin aina joka aamu haluttaa panna tämä päälle. Ihana värinen. Tämä on. Tässä on kaunis tämä pääntie, kun olen tehnyt sen kauniiksi ihan itse. Hyvä. Hyvin tehty kaunis pääntie. On. Olen ollut niin taitava. Paitsi ainoa on, että tässäkin olisi pitänyt, vaikka mukaan tein hullun pitkän tämän eturesorin, niin tämä on nyt jo niin kuin tuntuu, että miksen tehnyt vielä pitempään. Niin just. Että kun vaan nyt jaksasin, niin purkasin ja tekisin vähän jatkoa siihen, niin se ei kutistus liian pitkäksi. Takaosa mulla on niin kuin selvästi pitempi, kun oli se ajatus, että tämän etuosa voi sitten näin farkkuihin, mutta se ei kohta yllä sinne farkkuihin, se on napaa paita. Oh no. Tää on varmaan näistä mun tuoreimmista sitten semmonen eniten käytetty. Elikkä tämä on vaakatakin ohjeella tehty paita. Tein sen vaan pyöröksi sen, siitä vaan suoraan. Tiedätkö mitä minä hoksaan nyt? No. Minähän tein kans tuon siitä vaaleasta ja mä oon tehnyt sen ja kastellut ja se on jossakin. Mä kertaakaan pannut sitä päällä. No. Se ei ollut sitten vissiin tarpeeksi värikäs. Niin, sehän oli semmoinen hyvin plaisu ja me jäätiin sen silloin, että keväällä.
No niin, Mä mutta muistan kun ei ollut olleen. kevättä, kun tuli suoraan kesä. Niin. Talvesta kesä. Nyt Kevät täytyy niin kaivaa mitään. se kyllä. Se on ihana ja se on niin ihana väri. Niin, tää on rouva Silmusormon. Täällä on yksi nyppy. On varmaan kuin toinenkin. Ja kyllä tästäkin, niin kuin tältä kainaloiden kohdaltaan tämä on ohentunut ihan selvästi, tuo silkkimohair varsinkin. Niin. Mutta tätä me on pitänyt kyllä tosi paljon, koska tämä on semmoinen ohut. Ei ole niin kuin pörrää koko matkaa niin kuin monessa muussa, ne on liian kuumia sitten sisällä. Mutta tämä on just semmoinen sopiva sisäpaita. Että ne lennot on vähän sitten semmoisia turhan kuumia, ainakin meillä. Mukava tehdä tietenkin nopeasti isolla puikolla, mutta tämä on kyllä, tätä suosittelen, tätä ohjetta ja tätä. Lankayhdistelmää. Kyllä. Joo, minun pitää kyllä se kaivaa esille. Sitä pinkkiä lentoa, minkä tein, niin sitä on pitänyt jonkun verran, mutta ei sitäkään kotona. Ja sitten se yhden vaalean lennon, minkä tein jo silloin aikaisemmin, niin kun se oli vähän lyhyt, niin annoin sen sitten tuolla meidän neidille. Se oli hänelle juuri sopiva. Niin. No niin. Sanoin vaan sitten, että pesuun sitten tuot sen tänne aina. Niin, hyvin tehty. Ei tarvitse tunkea pesukoneeseen. Niin. Mie en ottanut sitten niitä muita vanhempia, kun en oikein just niin, että on paljon semmoisia, Niin. mitä niinku. Että valitsepa näistä nyt sitten vaan joku. Niin, mutta me otin sitten nämä, mitä me on nyt vasta tehnyt ja jotka on päässyt suoraan niin kuin todella paljon käyttöön. Niin tämä oli siis sillä suloteen ohjeella, mutta ilman pitsiä, peruspaita. Ja siis tämä on niin ihanan tuntoinen. Siis tämä on jotakin ihan älytöntä tämä denim tweed, kun tämä on tämmöistä. Se muuttuu kyllä ihan uskomattomasti siinä kastelussa. Joo, kun se neuloo, niin se on vähän semmoista kovaa ja ohuen tuntusta jotensakin, mutta kun sen kastelee, niin sitä tulee aivan ihana. Ja me on tätä pitänyt nyt farkkujen kanssa näinä viileimpinä päivinä niin töissä ja joka paikassa. Se on rakkautta. Ja toinen, mikä kans niinku suoraan puikoilta, mulla oli aivan hirveä kiire, että mun pitää saada tämä äkkiä valmiiksi ja sainkin silloin kevät talvella ja suoraan päälle ja tähän päälle vaan se tuo untuva liivi, silloin kun oli vielä kylmää, niin tämä on niin ihana. Tämä on siis Seela-paidan ohjeella tehty Aaran siitä lovesta ja hienosta. En muista nyt väriä, mikä tämä oli, mutta minä olen pitänyt tätä ihan älyttömästi. Ja nyt vaikka tämä on niin kuin tosi paksu, mutta tämä on kuitenkin jokseenkin semmoinen aika ilmava. Ja sitten kun tämä on vaalea, niin tämä ei näin kesälläkään tunnu semmoiselta kauhean paksu villapaita päällä. Kun minuahan palelee aina, niin minä voin niin hyvällä omalla tunnolla tämmöisen vaalean merinopaidan pistää päälle. Enkä näytä ylipukeutuneelta. Hyvällä omalla tunnolla. Olla paleltumatta ulkona. No kun aina mulle sanoo, että herra jesta, sulla on villasukat jalassa, nyt on kesä. Niin on, kun mä palelee. En enää nykyään pysty pitämään villasukkia kesällä. Ei enää paleile varpaasta. Hyvä, on Paitsi ne. pistä vaan, kun menen nukkumaan, niin silloin. Mie kyllä pistän kylmillä keleillä. Oliko sulla muita paitoja? No, on mulla sitten vielä tämä Weekenderikin täällä. Tämäkin on tämmönen vanha. Vähän ehkä. En tiedä tarvisiko pesua, mutta tämäkin on tämmönen iso. Siis löysä malli. Väljä. Tämäkin on vuodelta 2018-2019. Sen kyllä niin kuin muistaakin, että se on sulla tosi usein päällä. Tää on aika paljon meillä, tai siis yleensä kesät sitten mulla vaunulla, että se sieltä sitten aina silloin
kun tarvii siellä lämmikettä, niin menee päälle. Ihana tämäkin. Ja hyvänä on pysynyt tämäkin lanka. Tämä oli sitä Lamana Komoa. Miten muistit tuommoisen nimen? No, luin sen. Ai, ajattelinkin, että kun ei ole semmoinen ihan joka päivä käytössä oleva Olisin lanka. muistanut sen, koska se just sen takia muistaa, kun se on tämmöinen erikoinen. Ja sitten otin vielä tämän Hilja-paija, joka on tämmöinen perustyöpaita, joka mulla on kanssa kyllä tosi useasti päällä. Nyt ihan pelkästään ollut näillä, niin kuin tällä viikollakin, ei siellä neuletapaamisessakin. Ja muutenkin, ja sitten se, kun mulla on niitä 2 semmoista kukallista hupparia, niin tämä sopii sinne alle. Alkaa siihen mikrofoniin. Se Joo, se on kans aivan todella ihana, niin kuin tuommoinen perus. Noita pitäisi vaan malttaa tehdä, että Tylsiä tehdään, mutta ihana yksivärisiä. käyttää. Niin. Mulla on lasissakin jotakin niin likaista, että näen kaikkia outoja pikkuukkoja. Se on paha, jos pikkuukkoja jo näkyy. Mm-hmm. Muita paitoja minulla ei ollut mukana. Ja sitten minulla on muutama huivi, mutta minä en tiedä, että loppuuko meillä aika. No se on sinusta kiinni. Mennään saada nopeasti 7 minuuttia aikaa, sitten pitää lähteä Noniin. ajamaan kotiin. Aletaanpa sanomaan äkkiä. Minä huomasin, että sulla on tämä sama, mutta eri värisenä. Mulla on tuo sama väri ja sitäkin olen käyttänyt, mutta ehdottomasti tämä väri on ollut se minun ihan ehdottomasti eniten käytössä. Tämä on Aaran sitä ihan villaa. En muista nyt enää. Ja tämä on vähän semmonen ensimmäinen kappale ja tämän perusteella sitten tehtiin tuo ohje vähän tarkemmin, mietittiin, että tämä on niin kuin vähän semmoinen prototyyppi. Niin. Ja tämä on sitten se valmis tyyppi. Se on se aivan oikea villapesuhelmi. Se on ihanan mallinen huivi, koska me tiedostettiin se, että me halutaan niin kuin iso huivi, joka, jos on tarpeeksi pituutta kiertää se sitten, että ei ole tuu vaan niin kuin hirveästi syvyyttä, vaan siinä on siis niin kuin lisätty normikolmiohuiviin nähden leveyttä. Normikolmiohuivin ongelma on se, että jotta siitä saa tarpeeksi siipiväliä, niin se Sitä tulee kauhean korkea tai tulee. syvä vai mikä se? Niin, syvää tai korkea. Syvää. Sitten se näkyy, jos sen panee takialle, niin se näkyy sieltä ilmasta. Niin. Tämä on aivan ihana ollut kietoa kaulaan talvipakkasilla tai heittää harteille kesän lämmössä. Niin, juuri Aivan. näin. Ja minä olen tosi paljon tätä käyttänyt sitten ihan lapsella niin kuin pulkassa tai potkurissa Niinpä. peittona. Se ei edes Jos haittaa, vaikka se vähän tälleen huopuu. Niin. Ja ai että. Se ohje löytyy kans meidän verkkokaupasta ja Ravelrystä villapesuhelmi. Ja siihen on ihan paras tämmönen kunnon villa. Tämähän oli Kainuuharmasta Kristiinan kehräämön. Tehtiin silloin Taitosopin kanssa yhteistyössä tuo ohje. Kyllä, ja tämäkin on just semmoinen, mikä ei kutita meikäläistäkään. Sitten toinen minun eniten käytetty huivi tällä hetkellä on tämä puukiehuivi, mikä on siis Sulosopin Annin suunnittelema. Ja tähän saa näitä valmiita paketteja. Ja tästähän mulla on niinku tullut tämä rakkaus näihin väreihin, että keltaisesta on tykännyt, mutta sitten minusta tässä on niin täydelliset nämä värit yhdessä. Se on kyllä ihana. Tässä on tämmöinen niinku lilahtava, mitä en olisi ikinä niinku kuvitellut. Ja nyt mä oon alkanut tykkään tästä väristä aivan hulluna. Ja sitten se ruskea. ja tämä ruskeakin on tässä niinku ihan täydellinen. Ja sitten tässä on tuo luonnonvalkoinen ja vaaleanpunainen. Niin nämä kaikki värit on semmosia, että me on kyllä Annin käskenyt mulle tämän väristä mohairia värjätä, mutta se ei ole vielä kerennyt. Se ei ole totellut sun käskyä. Ei. No se itse asiassa se tarve menikin jo, mutta nämä on niin ihanat värit, että näistä kyllä olisi ihana, kun olisi semmoinen sekovärikin. Niinpä.
Siinä oli minun, mitä minä nyt tähän nappasin. Mulla oli sitten meidän huiveista tää on se varmaan se rutistus. Niin onkin muuten. Se oli silloin vähän rutistus tehdä se ohje. Pientä tuskaa ja kiirettä. Mutta siksi tähän ehkä onkin tosi tyytyväinen. Tästä tuli hyvä. Ja tässä on mulla hyvät värit. Niin on. Tykkään tosi paljon. Siinäkin on vähän tämmönen niinku lilahtavan fuksia. Tuo on nätti väri. Tämä tehtiin silloin Tityn kanssa yhteistyöstä ja työssä ja langat saatiin sieltä tähän ohjeeseen silloin. Se ja sitten varmaan ehkä kaikista eniten nyt niin tässä menneenä talvena niin olen käyttänyt ihan vaan tätä yksiväristä mustaa iloista huivia. Tämän tein silloin äitin hautajaisiin ja sitten se oli muutama vuoden siellä kaapissa ja sitten minä ajattelin, että ehkä tätä voi käyttää nyt, ettei se oottele siellä vaan, että seuraavia hautajaisia. Niinpä. Niin tää on nyt ollut käytössä tosi paljon. Tää oli joku talvi Knitsin Susanna Winterin suunnittelema. Mutta en kyllä nyt muista, että mikä. Kaunis joka tapauksessa. Niin. Joku pitsi huivi. No, ehkä laitan sen tuohon alle sitten, jos muistan kerkeän. Mä lähden tästä niin saman tien unohan kaikki, mitä on aikonut tehdä. Niinpä. Niin, ja sitten mulla on vielä tämä yksi vertises, mikä mulla on täällä kans ollut tosi kovalla käytöllä. Silloin kun on pakkasta, mutta ei niin paljon pakkasta, että tarvii ihan paksua villahuivia, niin sitten on tämä. Elikkä tää on merino. Merinoista tehty kans joskus silloin, muutama vuosi sitten. Mulla on keltainen muuten merinoista tehty tuo vertises. Sitä minä käytin kanssa silloin yhteen väliin, mutta viime aikoina. Se on hyvä mallinen huivi ja aina hyvä tuommoinen jämälankatyö. Niin on. Ja sitten siitä pienemmästä versiosta saa kyllä niin lapsille tosi hyvän huivin kanssa, jos tarvii lapselle huivia. Niin. Sillä. Minuuttia vaille lähtö. Minuutti vielä jäähyväisiin käytämme minuutin. Kiitos kun olit meidän kanssa täällä neulomassa. Toivottavasti nähdään neulefestareilla. Me olemme siellä torstaista sunnuntaihin. Ja minä olen tietenkin perjantai-lauantai myymässä siellä Boutique Frillan osastolla isossa teltassa. Tervetuloa. Minulla on tulossa uusi kesäkoru, joka julkaistaan tässä joskus. Ja minulla ei ole tulossa mitään. Onko tulossa mitään tapahtumia? Alueelle ennustetaan ukkosta lähitunteina. On tulossa ukkosta. Ei vissiin. Voi olla, että maanantaina tämän viikon, ensi viikon siis tietenkin, kun nyt on perjantai, niin seuraavana maanantaina, mikä on sellainen päivämäärä kuin 17. päivä, Puikot viuhuu Marja ehkä tulee meidän kaupalle. Seuratkaa meidän Boutique Frillan Instagramia, niin me ehkä kerromme siellä ja myös Villapesuohjelmassa. Se on mukavaa. Ja portti me laitetaan myyntiin piakkoin. Joo. Sitä on kyselty nimittäin tosi paljon. Joo. Se on sinne syyskuun puoleen väliin. 15. päivä sunnuntai on siinä leirillä. Siihen se loppuu niin. leiri. Siitä voi laskea milloin on torstai. Olisiko 12. päivä? En ole varma. En mäkään osaa laskea. Minuutti aikaa niin ei pysty. niin, mutta haastava. Ihanaa kun olit täällä ja nähdään taas. Laittakaa tuohon. Hei! Pakko vielä sanoa nopeasti, että meillä on Boutique Frillan kanssa yhteistyössä Villapesuohjelman kanssa korttihaaste. Eli sellainen haaste, että lähetä meille postikortti osoitteeseen Boutique Frilla, Kirkkokatu 2,
90100 Oulu ja kirjoita siihen terveisiä meille, Villapesuohjelmalle, Boutique Frillalle tai koko Neule-yhteisölle, niin me pidämme sitten yhteisen liveen ja luemme niitä kortteja ja terveisiä kaikelle kansalle. No niin, se on ihana ajatus. Hei hei! Hei hei! Ja Sulote-yhteisneulontakin on käynnissä. Niin. Niitä yhteiskuvataan sitten siellä festareilla, että yrittäkääpä saada valmiiksi ja otetaan kuvia siellä. Tehdään ne. On tullut aivan ihania kasseja ja minä ajattelin nyt pikkaisen esitellä. Eli tämä iso kassi on tällainen, missä on vetoketju. Täällä sisällä on vetoketjullinen sivutasku. Täällä ulkopuolella on tämmöinen kännykkätasku. Sitten tässä on 2 tällaista kahvaa, että sitä voi kantaa kädessä. Ja sitten on myöskin tämmöinen säädettävä olkahihna, että sen kassin saa vaikka näin sitten olalle. Tai tietenkin sitten näin. Tässä päällinen ja sisävuori on puuvillaa ja sitten täällä sisällä on tikki, tai siis tuo vanu, joka on polyesteriä. Aivan ihana. Ihanat yksityiskohdat. Todella laadukasta työtä. Nämä laukut tulee Ranskasta. Sitten on toinen sama kuosia oleva, mutta ilman vetoketjua. Eli tässä on vain kantokahvat. Ja täällä on yksi iso tasku. Ei ole sisällä taskuja eikä täällä sivuilla. Aivan ihana kuosi kerta kaikkiaan. Herkullinen. Ja sitten 3. malli on jättikassi, missä on sisällä yksi tällainen tasku, todella kaunis, raitainen vuorikangas ja hihnat, että tämä kassi menee olalle. Nyt se tietenkin näin tyhjänä näyttää vähän litteältä, mutta jos pannaan tänne vähän täytettä, niin tännehän mahtuu siis vaikka mitä. Ihana kukkakassi. Kerta kaikkiaan. Ja sitten pussukat, ihanat projektipussit, toilettilaukut, pesupussit, meikki, pussukat, mitä tänne lienee, kukainenkin haluaa laittaa. Tämä tämmönen oranssin punainen kooltaan sukka projektiin. Täällä on sisällä 4 pientä sivutaskua, jonne voi laittaa silmukkamerkkejä tai sitten niitä kosmetiikkatuotteita, mitä tässä nyt säilyttääkään. Ihana pieni vetokohta, mistä voi ottaa kiinni. Todella kaunis kuosi. Sitten vähän eri mallinen, tämmöinen pitempi ja kapeampi. Tätä voisi käyttää vaikka penaalina. Täällä on kirkkaan keltainen, ihana vuori. Täällä ei ole sivutaskuja, mutta nämä vetonyörit löytyy. Ihana keltainen. Eli tämä on vähän korkeampi ja lyhempi. Tämä on pitempi ja matalampi. Sitten löytyy tämmöisiä minipussukoita. Vihreä, beige,
vai onko tämäkin ehkä enemmän vihreä ja keltainen. Ja näihinkin siis mahtuu jotain, on tämmöistä pussia vaan sisällä. Ihana tikattu kangas. Ja tännehän voi laittaa saksia ja neuloja ja muuta pikkutavaraa, mitä tarvii kuljettaa matkassa. Tai tämähän menisi aivan ihanasti vaikka pörssinä. Tosi mielettömän ihana kassi, jota siis käytetään näin tämmöisenä etuturvataskuna. Täällä on vetoketju. Täällä on tilaa sitten kännykälle ja vaikka pikkupörssille. Ja sitten tässä on ihanat nepparikiinnitys vielä tuon vetoketjukiinnityksen lisäksi. Siellä kulkee matkassa sitten avaimet ja kaikki tarpeellinen mukava. Aivan ihana kuosi tässäkin.